Siinä onkin uusi ratas tuonne. Nyt siinä olisi uusi ratas paikalla ja nyt pitää saada hökötys takaisin sinne paikoilleen. Nyt olisi kelkka paikallaan. Tää olikin mielenkiintoinen tänne pujottaa. Tää ei mennä olla mikään helppo. Tuolla on yksi ruuvin paikka ja täällä välissä oli semmoset, ne ei nyt näy siltä, mutta siellä on semmoset hahlot, mitkä pitää tätä alapakettia, ettei se leviä tällä lailla ja nämä rattaat ei liiku sieltä, se akseli ei liiku niin kuin tässä suunnassa. Niin nyt se on ihan kohdillaan, mutta se oli vaikeaa, tämä ei kyllä yksin saanut tähän paikalle. Nyt olisi nämä ruuvit ja nippuunsa ja etupaneelinippuun tähän näin, niin se olisi sitten niin kasausta ja testausta vaille valmis, että toimii, kun se toivotaan, että toimii. Ei se toimi. Ei se ota kasettia sisuksiinsa. Meni purku hommiksi taas. Tuo nuljukka oli mennyt tänne alas tuonne välijumiin. Se ei päästänyt tätä liikkumaan tuonne päin. Että nyt sen kasetin pitäisi mennä. Nyt ne on molemmat siinä niinku tuolla lailla linjassaan ja kohta me sen selviämme, kun mä kasaamme tän takas niin, että jos se nyt, täällä on tämmöset nipukat täällä, tai tämmöset mitkä lukitsee tämän kelkan, tämän peltikelkan, niin kun kasetin työntää sinne, niin se pitäisi silloin vapauttaa tuo kelkka. Niin. Nyt se on ainakin, tämä ei ole enää siellä jumissa, niin siinä oli ainakin vikaa. Niin kasataan taas ja koitetaan kohta uudelleen. Tämä pitää sen alapään kiinni, että tämä ei lähde liikkumaan tässä suunnassa ja aukaise tätä koko pakettia, niin se tulee näihin kiinni. Ja täällä takana on sitten ruuvien kohdat, millä ne tulee sitten tänne kiinni. Tämä kelkkahan laitetaan tästä aika lailla näin. Vähän on vaikeampi tapaus, mutta nyt tarvitaan apukäsiä. No, se menikin sinne. Noin. Uusi yritys. Ui. Se meni sinne. Sehän vallan lähti toimimaan. Nyt vaan kotelot kiinni ja koittaa, että kuvaa tulee. Ui. Mahtavaa. Sehän vallan lähti pyörimään. Ja toimii äänet ja kaikki ja kasetti menee hyvin. Korjaus siis onnistui.